Okay, other than that, then. Bukkið. Það er því að dæn. Og hérna er þess að sjampoista. Ný. Hvað er vikar bútt að gjöra? Vikið stóla? Vikið stóla hann? Mún líka að setja þetta það. Hvað er best enni? Tietysti. Ja, muutenkin ne on likaset, hyi kamala. Latun lika. Ja muutenkin mun hiukset on likaset. Aha. Eikö se ole likasta? Se on liikaa 1000 piparkakkua. Okei. Okay. Ensimmäiseksi sinä voisit tulla. Niin. Ne pyyhkeet ei ole valmiita! Okei, mennään suihkuun. Otetaan vaatteet pois. Noin. Saunan vaatteet pois. Laitetaan vaatteet. No, mä otan tähän. Ja ette pojat katso. Ei shampoota. Oi, ei. Kädet. Jesus. Missä mun käsi? Jesus. Nyt laitettu rasva. Hei, kuinka kauan sulla kestää? Odota nyt hetki, kun nää on kuivunut. Niin sitten voin kyllä päästä sut tänne. Okei? Okay. Siinä kestää kauan. Mä menen ensin suihkuun. Oh, typerä rasva. Miksi jättää sen? No. Rajusutaan. En edes tiedä miten. Tiedän kyllä miten riisutaan, mut. Oh well. Noin. Piuha pois. Voila. Nyt saa helpot. On kyllä vaikea tuon asunnon pois. Noin. Noin. Olen valmis. Mitä nyt? Oh, jätä mut rauhaan. Jesus. Noin, otetaan vähän pyyhe. Oh, miksi just tän värinen? Oh. Okei, okay, nyt on pyyhe päällä. Onko se rasva vieläkään kuivunut? Pikkusen. Kohta voin ottaa se pois. Oh. Ja noppaa, koska muutkin haluaa mennä suihkuun. Ai jaa! Sori, minä vähän oikeinen käsine. Huhuhu.
Otetaan paita pois. Mä saa. No. En mä pysty näillä käsillä. Vihdoinkin. Nonni. Noni. La la la. Du du. Ai Jumalan kautta. Olisitko vähän varovainen? En voi, mä käänsin mun pään. Ai. Okei, riitti. Kuka siellä nyt mekkalo? Jesus, mitä kaveri te teette? Se oli puhas. Okei, tuu tänne. Nyt te siivoatte tän! Hyvin potsattu. Että ei tuu. Okei, nyt te saatte tehdä. Mut mun pitää pestä. Dammit. Niin, en mä pesty tulla kun en oo pesty.